Tervetuloa kuulolle päivän paneelikeskusteluun. Tilaisuus on suunnattu erityisesti työnantajille ja muille palkkatietoja tulorekisteriin ilmoittaville, mutta tervetuloa tasapuolisesti kaikille, mistä näkökulmasta ikinä olettekaan kuulolle saapuneet. Tänään keskustelemme siitä, mitkä ovat tyypillisimmät virheet tulorekisteriin ilmoittamisessa, miten vältät ne ja miksi virheillä on väliä, eli miten ne näkyy tiedon käyttäjille. Lisäksi me keskustellaan siitä, miksi tiedot kannattaa ilmoittaa tulorekisteriin mahdollisimman laajasti ja mihin palkkatietoilmoituksella ilmoitettavia täydentäviä tietoja käytetään. Muutama sana tähän alkuun käytännön järjestelyistä. Voitte esittää siellä kysymyksiä siellä chatin kautta ja se chatissa käyty keskustelu näkyy pienellä viiveellä sitten siellä teille. Poimimme yksittäisiä kysymyksiä käsiteltäväksi täällä käytettävissä olevan ajan puitteissa ja chatissa kysymykseen vastaa meidän tulorekisteriyksikön asiantuntijat, eli me vastataan siellä lähtökohtaisesti kysymyksiin, jotka liittyy tietojen ilmoittamiseen tulorekisteriin. Tilaisuuteen ilmoittautuessa teillä oli mahdollisuus esittää ennakkokysymyksiä ja me ollaan huomioitu näitä teidän kysymyksiä täällä paneelin valmistelussa ja lisäksi käydään näitäkin kysymyksiä läpi panelistien kanssa, jos siihen on aikaa. Minä olen Mirkka Piirainen ja toimin tulorekisteriyksikössä ylitarkastajana ja katsotaan seuraavaksi, ketä meitä täällä paneelissa on. Aloitetaan Sarista. Kerrotteko lyhyesti nimenne, mitä toimialaa edustatte ja mihin tulorekisterin tietoja teillä käytetään? Kiitokset. Eli olen Sari Wolf ja toimin tulorekisteriyksikön johtavana asiantuntijana. Olen Elina Holmas ja työskentelen TVK:ssa tapaturmavakuutuskeskuksessa juristina ja edustan täällä työtapaturmavakuuttajia eli vakuutusyhtiöitä ja TVK:ta. Ja mehän käytetään tulorekisterin palkkatietoja vakuutusmaksun määräämiseen työnantajalle, sitten työntekijälle vahingon sattuessa ansionmenetyskorvauksen määräämiseen. Ja lisäksi sitten TVK käyttää palkkatietoja vielä sen työnantajan vakuuttamisvelvollisuuden valvomiseen. Joo, terve kaikki. Mä olen Petja Eklund YTK-työttömyyskassasta. Mä edustan täällä nyt työttömyyskassoja. Me maksetaan työttömyysetuuksia ja me käytetään tulorekisteritietoja, kun me lasketaan se etuuden määrä ja arvioidaan, että onko siihen etuuteen oikeutta vai ei. Ja mä olen Sara Seppä ja edustan tässä tilaisuudessa verohallintoa. Toimin ylitarkastajana verotuksen ohjausyksikössä. Verohallinto käyttää tulorekisterin tietoja verotuksen toimittamiseen ja tulorekisterin myöhästymismaksujen määräämiseen. Ja verotuksen toimittamisella tarkoitetaan henkilöiden verotuksen toimittamista ja myös työnantajavelvoitteiden muodostamista suorituksen maksajalle. Joo, ja minä olen Jukka Pitkijärvi ja olen kehittämispäällikkönä Tilastokeskuksessa ja Tilastokeskuksen tulorekisterikäytöstä sen verran, että me käytetään sitä erittäin laaja-alaisesti niin henkilö-, yritys- kuin taloustilastoissa ja me ollaan siitä ehkä poikkeuksellinen virasto, että me saadaan tulorekisteriaineisto kutakuinkin kokonaisena. Ja myös se päivittyy meille vuoden jokaisena päivänä, eli se on laaja ja ajantasainen aineisto meille. Ja käytöstä ehkä sen verran vielä nostaisin meidän tutkijapalvelutoiminnon. Tuossa katsoin, että viime vuoden lopulla meillä oli 45 tutkimushanketta, joissa käytettiin tulorekisteriä ja niissä yli 350 tutkijakäyttäjää. Eli tulorekisteri on kyllä hyvin käytetty ja kysytty aineisto. Kiitos. Oikein paljon tervetuloa kaikille teille panelisteille ja hienoa saada teidät mukaan tänne keskustelemaan yhteisistä asioista. Tulorekisteriin tallennettuja tietoja käytetään yhteiskunnassa laajasti myös muilla toimialoilla, keitä meitä on täällä tänään edustettuna. Esimerkiksi työeläketurvan toimeenpanossa, Kelan etuuksien toimeenpanossa, kunnissa ja hyvinvointialueilla asiakasmaksujen määräämisessä ja niin edelleen. Tänään paneelimme osallistuvat asiantuntijat edustaa kuitenkin toimialoja, joissa
tulorekisterin tietoja käytetään hyvin erilaisissa käyttötilanteissa ja uskonkin, että me saadaan tänään hyvä ja monipuolinen keskustelu aikaan. Ennen kuin mennään itse paneelikeskusteluun, niin ollaan ajateltu niin, että me täällä tulorekisteriyksikön edustajina Sarin kanssa vähän pohjustetaan tätä ensimmäistä aihetta ja sen jälkeen aloitetaan yhteinen keskustelu. Ja mä aloitan nyt vähän tämmöisistä tilastotiedoista, mitä täällä tulorekisterissä oikein on. Tulorekisterihän on sähköinen tietokanta, jonne ilmoitetaan tiedot maksetuista palkoista, eläkkeistä ja etuuksista. Vuonna 2023 me vastaanotettiin tänne rekisterin 59 miljoonaa palkkatietoilmoitusta, 2 miljoonaa työnantajan erillisilmoitusta ja 60 miljoonaa etuustietoilmoitusta. Palkkatietoja ilmoitti kaikkiaan 270 000 työnantajaa tai suorituksen maksajaa ja etuuksia liki 700 maksajaa. Vuoden lopussa tulorekisteri sisälsi palkkatietoja 3,1 miljoonasta tulonsaajasta ja etuustietoja 3,5 miljoonasta tulonsaajasta. Tulorekisteriä hyödyntää päätöksenteossaan yli 370 eri organisaatiota. Ja vuonna 2023 me jaettiin tänne rekisteriin tallennettuja tietoja yli 890 miljoonaa kertaa. Jos näitä lukuja sitten päivän teemaan nähden tarkemmin tarkastelee sieltä palkkatietojen näkökulmasta, niin vuoden 2023 aikana niistä ilmoitetusta 59 miljoonasta ilmoituksesta voimassa olevia ilmoituksia on 52,5 miljoonaa ja mitätöityjä ilmoituksia 4 miljoonaa. No, näistä annetuista ilmoituksista 2,1 miljoonaa ilmoitusta on korjattu korvaavalla menettelyllä ja se semmoinen perusteeton etutieto on annettu noin 350 000 ilmoitukselle. Takaisinperintäilmoituksia on 360 000. Tilastojen valossa näyttää siis siltä, että tietoa virtaa tulorekisteriin ja samaa palkkatietoilmoitusta hyödynnetään lukuisia eri kertoja lukuisissa eri käyttötilanteissa. Niin ikään vaikuttaa siltä, että suorituksen maksajat korjaavat ilmoittamissaan tiedoissa olevia virheitä ja joko mitätöimällä tai korjaamalla annettuja ilmoituksia ihan niin kuin on ohjeistettukin. Luovutan, Sari, puheenvuoron tässä kohtaa sulle. Kerrotko tarkemmin, mitkä on niitä ilmoittamisen suurimpia kompastuskiviä ja miltä tilanne täältä meidän rekisterinpitäjän näkökulmasta näyttää? Kiitokset. Joo, käydään pikkasen tässä alustavasti läpi näitä meidän havaintoja, mitä tästä näistä korjaamisista ja hieman virheistä on tullut. Mutta ennen kuin mä käyn nyt lävitse näitä, että mihin me ollaan huomattu, että ehkä missä niitä kaikista eniten on ainakin meiltä apua tarvittu, niin voisin muutaman sanan tosiaan siitä itse korjaamismenettelystä sanoa. Eli meillähän lähtökohta niin lainkin mukaisesti on jo siinä, että suorituksen maksaja korjaa ne virheensä ilman aiheetonta viivytystä. Ja sitten ollaan kysytty sitä, että kuinka kauan niitä tietoja pitää korjata. Siellä on muun muassa ennakkokysymys esitetty, että onko jotain harkintaa, niin ei siellä valitettavasti mitään sellaista harkintaa ole, että koko sen aikaa, kun tulorekisterissä niitä tietoja säilytetään, niin koko siltä ajalta niitä tietoja myös tarvitaan. Ja silloinhan ne tiedot täytyy olla oikein. Niin kuin Mirkka tuossa kertoi, niin niitä jaetaan tosi paljon täällä meidän yhteiskunnassa, niin lähtökohtaisesti silloin ne tietoja on oltava oikein. Ja niitähän säilytetään se tallettamisvuoden jälkeen se 10 vuotta tulorekisterissä. Meillä korjaustapanahan on se korvaava menettely. Se on se pääsääntö, mikä tarkoittaa sitä, että korjataan ne virheelliset tiedot, mutta sitten annetaan myös kaikki oikeinkin olleet tiedot uudestaan. Ja poikkeustapauksissa joutuu sitten mitätöimään tämän annetun ilmoituksen. Yleensä se mitätöinti johtuu siitä, että se on joku semmoinen tieto, mikä vaikuttaa tietojen luovuttamiseen. Meillähän on pyritty mahdollisimman paljon auttamaan näissä korjaamisissa. Että sen lisäksi, että meillä asiakaspalvelu antaa ohjeistusta, niin meillä on myös sillä tulorekisteri.fi-sivulla hyvät ohjeistukset olemassa. Eli on syventävät ohjeet ja tilannesivut, jonka avulla sitten kyllä varmasti pitkälle pääsee. Ja apua aina löytyy, se on ihan selvä asia. Mutta jos me aloitetaan vähän siitä, että minkälaisia kyselyitä meillä on tullut sinne meidän asiakaspalveluun, niin melkein voisin sanoa, että ylivoimaisesti eniten tulee
kysymyksiä näistä liikasuorituksista ja niiden takaisin perinnöistä ja niiden ilmoittamisesta. Eli juuri mitä Mirkka puhui tästä perusteettomasta edusta, se on se liikasuoritus. Se on ehkä eniten sellainen, mikä selvästi aiheuttaa kysymyksiä. No toinen sitten on luontoisetujen korjaamiset. Hyvin useasti saattaa käydä sillä tavalla, että palkkahallintoon tulee myöhemmin tieto, että henkilöllä onkin ollut jo etu pari kuukautta tai on luopunut siitä edusta. Ja sitten niiden osalta pyydetään sitten paljonkin ohjeistusta, että miten pystytään korjaamaan. Samaten sitten meillä on erityisesti polkupyöräedussa on selvästi havaittavissa, että sen osalta tarvitaan aika paljon ohjeistusta, varsinkin jos se on annettu sillä tavalla, että rahapalkkaa alennetaan, niin sen osalta tuntuu olevan sitten sellaista ohjauksen tarvetta. No, mitä muita sitten siellä sellaisia on, mitä me ollaan huomattu, että mistä asiakaspalvelussa paljon tulee kysymyksiä, niin esimerkiksi ennakonpidätyksen ja työntekijämaksujen oikaisemisesta ja niiden ilmoittamisesta kysytään paljon. Samaten valtuusasiat on sellaisia, mitkä aiheuttaa kysymyksiä, ja siinähän me pyritään tukemaan mahdollisimman paljon myöskin asiakkaita. Että sehän on Digi- ja väestötietoviraston hallinnoima, mutta kovasti siinä autetaan myös asiakkaita sitten. Sitten ehkä jos vielä pari semmoista voisin mainita, niin ehkä kustannusten korvausten ilmoittaminen ja ennen kaikkea sitä, että mitä voidaan ilmoittaa verovapaana, mikä kuuluu ilmoittaa sitten veron alaisena. Mutta verohallintohan sitten vastaa itse siihen substanssiin, mutta me sitten tuetaan siinä itse niin kuin ilmoittamisasioissa. Ja ehkä viimeisenä, jos mainitsisin, niin kansainväliset tilanteet. Ne aiheuttaa tosi paljon kysymyksiä myöskin. Ja siinä varmasti lähtökohta on jo se, että kun se itse substanssi on suhteellisen monimutkainen, niin se heijastuu sitten ilmoittamiseen myöskin. Eli tällaisia asioita meiltä aika paljon on, tai eniten ollaan kysytty. Ja kaikki nämä, mitä mä tässä nyt luettelin, niin mehän ollaan meidän ohjeistuksessa kyllä otettu näitä huomioon. Ja ollaan tehty erillisiä tilannesivuja ja tämmöisiä aputaulukoita, jonka avulla sitten ollaan pyritty auttamaan teitä siinä ilmoittamisessa. No sitten meillähän on sillä tulorekisterin vastaanotossa on tämmöiset käsittelysäännöt, tarkistussäännöt, joilla sitten pyritään myöskin siihen, että ne teidän antamanne ilmoitukset tulisi virheettömästi sinne tulorekisteriin. Ja se, että mistä ehkä kaikista eniten siellä vastaanotossa on niin sanotusti torppaantunut, niin lienee ilmoitusviitteiden osalta. Eli siellä on saatettu käyttää samaa ilmoitusviitettä, joka on jo aiemmin käytössä, että nehän pitäisi aina olla uniikkeja. Sitten useasti siellä saattaa olla tämmöisiä koodiston ongelmia, eli meillähän moni tieto ilmoitetaan koodistoarvoina ja sitten edellytetään, että ne on sitten koodiston mukaisia. Tai sitten jos esimerkiksi on ilmoitettu vaikka tapaturmavakuutuksen alaista työansiota tai eläkkeen perusteena olevaa työansiota, niin sitten siellä pitää antaa niin kuin ammattiluokkatiedot ja sitten pitää antaa työeläkevakuutustiedot. Eli sellaiset siellä useasti sitten on unohtunut ilmoittamasta ja sitten se ilmoitus pääse sisään ennen kuin korjataan. Sitten on ehkä kolmas ryhmä on tämmöiset epäloogisuudet niissä ilmoittamisessa, mikä on sitten siellä vastaanotossa pystytty torppaamaan. Ja siellä on just sellaisia, että ollaan esimerkiksi luontoisetua, kun ollaan ilmoitettu, niin luontoisedusta perittyä korvausta on ilmoitettu enemmän kuin mikä se edun määrä on ollut. Ja sehän sitten siellä vastaanotossa torppaantuu niin kuin suoraan. Samaten on tämmöisiä muita tunnisteisiin liittyviä ongelmia. Ja varmaan se yksi ehkä isoin edelleenkin, vaikka tässä 5 vuotta ollaan nyt, tulorekisteri on ollut jo toiminnassa, niin edelleenkin niitä tulolajeja yritetään ilmoittaa negatiivisena lukuna. Ja sehän tosiaan meillä on ne 2 tapaa, miten tulot, jos on esimerkiksi tämmöinen liikasuoritus, niin se on se juurikin se perusteettoman edun ilmoittaminen tai sitten se kuittauksen käyttäminen, eli käsittely ennakkopalkkana. Toki sitä ei suositella, että kyllä se on se ensisijainen, on se perusteettoman edun ilmoittaminen. Et siellä on vaan poikkeuksellisesti ne tietyt tulolajit, perityt verot ja työntekijämaksut, mitkä pystyy ilmoittamaan sitten negatiivisena lukuna. Mutta jos sanoisi sillä, että mihin kannattaa kiinnittää huomiota, niin ilmoittamisessa lähtökohtana on se, että ilmoitetaan vain ja ainoastaan henkilölle tosiasiassa maksettuja suorituksia ja häneltä tosiasiassa perittyjä veroja.
Ja tämmöiset turhat negatiiviset ennakonpidätykset, että aina kannattaa ajatella, että jos ilmoittaa ennakonpidätyksen negatiivisena, niin sehän tarkoittaa sitä, että henkilölle palautetaan rahaa ja hänen hyväksi luettu niin kuin ennakonpidätyksen määränsä sitten alenee vastaavasti. Ja sitten sellaisia, että jos on vaikka esimerkiksi teillä siellä palkkalajilta toiselle on tämmöisiä teknisiä siirtoja, lomapalkan yhteydessä näin saatetaan tehdä, niin niitä ei sitten saa ilmoittaa mitenkään takaisin perittynä. Et tulorekisteriin tavallaan se ei näy millään tavalla, että olette siirtänyt niitä palkkalajilta toiselle. Että tulorekisteriin ilmoitetaan vaan se, mitä henkilölle tosiasiassa on maksettu. No mistä te voitte sitten tietää, että onko se ilmoitus ollut oikein ja vastannut sitä teidän niin kuin antamaanne määrää ja muuta, niin sen osalta ehkä mä vielä nostasin tähän loppuun, että ehkä kannattaa hyödyntää niitä tulorekisterin täsmäytyksiä ja myös raportteja. Et meillähän on siellä raportteja kehitetty paljonkin, osa on tämmöisiä PDF-muotoisia ja osa on tämmöisiä CSV-muotoisia, jotka pystyy muuntamaan sit helposti Exceliin, mutta näähän ei välttämättä toimi sitten isommilla niin kuin maksajilla laisinkaan. Eli kyllä mä ehkä alleviivaisin sitä, että se täsmäyttäminen rajapinnan kautta, sitä ollaan nyt kehitetty, niin suosittelen, että sitä otettaisiin pikkuhiljaa käyttöön, jotta te saatte sen parhaamman mahdollisen hyödyn ja pystytte sitten sitä kautta varmistumaan, että ne teidän tietonne ovat ilmoitettu sitten oikein ja pystytte sitä omassa järjestelmässä täsmäyttämään. Tässä ehkä lyhykäisyydessään kiteytettynä, että minkälaisia niin kuin virheitä siellä on havaittu ja mitkä aiheuttaa niitä semmoisia tarpeita niin kuin saada ohjausta. Kiitos Sari. Äsken kuultiin aika kattava puheenvuoro siitä, miltä se täällä meidän tulorekisterissä näyttää, mutta käydään nyt läpi, miten ne virheet käytännössä näyttäytyy eri tiedon käyttäjille. Ja aloitetaan kysymyksellä, että jos saatte tulorekisteristä virheellistä tietoa, niin miten se tyypillisimmin tulee teillä ilmi ja mitä sen jälkeen tapahtuu? Voitte lyhyesti kertoa esimerkiksi, millaisilla keinoilla pyritte varmistumaan, että teille tulevat tiedot on oikein. Pyytäisin, että Elina, sinä esimerkiksi aloittaisit, miten tilanne näyttäytyy teillä siellä tapaturmavakuuttajille, ja jos tämän jälkeen otettaisiin puheenvuorot teiltä työttömyyskassalta, sitten Verohallinnolta ja lopuksi sitten Tilastokeskukselta. Joo, kiitos Mirkka. Joo, eli esimerkiksi just työnantajalle vakuutusmaksua määrättäessä, niin kun vakuutusyhtiö sitten saa sisälle sen hakemansa palkkatiedon, niin voi olla, että esimerkiksi vakuutusyhtiö vertaa sitä vaikka aiemmin työnantajalta olleeseen palkkatietoon ja siitä havaitsee jonkinlaista ehkä poikkeavaa muutosta siinä summassa, epäloogisuutta, tai sitten vastaavasti siinä ansionmenetyskorvauksen määräämisen yhteydessä, niin kun on saatu vaikka muuta tietoa muista tietolähteistä siitä työnantajan työntekijän palkkatiedoista, niin katsotaan sitä kokonaisuutta. Ihan tietysti se, että jos se vaikuttaa jollain tavalla poikkeavan vähäiseltä se summa, niin voi sitten johdatella päättelemään siitä, että saattaa olla jotain virhettä siinä. Ja tietysti ehkä selkein tilanne on se, että jos sitten siinä ilmoitettaessa on valittu virheellisesti vaikka se vakuuttamisen poikkeustiedon tyyppi, niin silloinhan se ikään kuin meidän tiedon jakelussa sulkee sen palkkasumman ulkopuolelle ja silloinhan se näyttäytyy nollapalkkasummana. Et on siinä mielessä, kun tietysti me tiedon käyttäjät, vakuutusyhtiöt lähtökohtaisesti halutaan ja pyritään luottamaan siihen, että se ilmoitettu tieto on oikein, niin siinä mielessä sitten ilmoittajalla, työnantajalla ja suorituksen maksajalla on iso vastuu siitä, että se ilmoitetaan ohjeiden mukaisesti. Ja kun sitten epäilys tällaisesta virheellisestä tiedosta niin kuin herää, niin tietysti siinä yhteydessä sitten kontaktoidaan sitä omaa asiakasta, eli vakuutusyhtiö on yhteydessä työnantajaan niin siinä vakuutusmaksutilanteessa kuin siinä ansionmenetyskorvauksessa ja lähtee selvittämään sitten sieltä ikään kuin sitä, että onko virhe kyseessä ja mistä se johtuu. Ja siinä tilanteessa sitten tietenkin se iso viesti sinne työnantajan suuntaan on meiltä se, että se tieto täytyy korjata. Eli pyydetään korjaamaan ja sitten ikään kuin prosessiin tulee viivettä siitä, kun odotetaan sen tiedon korjaamista, jotta ne voidaan hakea sieltä sitten uudestaan. Kiitos Elina.
Joo, siinähän oli hyviä kysymyksiä. 3 kysymystä mä laskin. Mä aloitan sieltä loppupäästä, että miten pyritään varmistumaan, että tiedot on oikein. Mehän lähtökohtaisesti oletetaan, että ne tulorekisteritiedot on oikein. Että siitä me lähdetään liikkeelle. Kuitenkin aina kun ihminen hakee meiltä työttömyysetuuksia, niin me pyydetään häntä tarkistamaan itse, että ne tiedot on oikein. Ja sen jälkeen, kun meillä sitten käsittelijä lähtee sitä hakemusta purkamaan, niin toimitaan hyvin samalla tavalla, että meillä saattaa olla jotain muuta tietoa, johon me sitten verrataan. Esimerkiksi työsopimuksesta saadaan aika usein kuukausipalkka, niin me voidaan sitä verrata sitten tulorekisteritietoihin, ja jos siellä on sitten heittoja, niin sitä aletaan selvittää, että mistä on kyse. Ja toki tietysti ammattitaitoinen käsittelijä huomaa, jos siellä tulolajeissa on jotain epäselvyyksiä, että on hassun näköisiä summia jollain hassulla tulolajilla, niin sitten taas selvitetään tarkemmin. Näissä tilanteissa sitten taas pyydetään lisää selvityksiä sitten hakijalta tai työnantajalta tai palkanlaskijalta. Sinänsähän tuommoinen virheellinen tieto ei paljasta itseään itse. Kyllä meillä sitäkin voi tapahtua, että ne tiedot mitä on ja niillä käyttäen sitten maksetaan etuutta, jolla voidaan sitten ehkä maksaa liikaa tai liian vähän, ja siitä on sitten omia seurauksia jälkeenpäin. Että kun siellä vaikka tehdään joku korjaus, niin siitähän ei tule meille kesken kaiken suoraa tietoa, että korjaus on tehty, vaan se selviää sitten vasta myöhemmin, niin ehkä tässä vaikka voi sitten kertoa sille työntekijälle, että ilmoittaa etuuden maksajalle, että tämmöinen korjaus on tehty, niin päästään siihen sitten vähän nopeammin käsiksi, ettei tule sitten mitään pitkiä maksuja väärin. Mutta ihan yleisesti ottaen, niin kyllähän tulorekisteri meillä toimii. Ja varmaan keskustellaan tässä vielä enemmänkin näistä tulolajeista, että meillä ei sinänsä ehkä ongelma se, että olisi just maksettu virheellisesti joku summa ja sitten niitä korjataan, vaan enemmän just se, että tulolajien käyttö on vielä sen verran uusi asia, että siinä työnantajat ja palkanmaksajat voi meitä auttaa vähän tarkemmin niitä tulolajeja sinne merkkaamaan. Kiitos. Joo, myös Verohallinnon noi virheelliset tiedot on hyvin ongelmallisia, etenkin jos se virhe ei tule ilmi. Se, millä tavoin ilmoittamisen virhe voi tulla ilmi ja mitä sen myötä tapahtuu, niin riippuu toki siitä, että mistä ilmoittamisen virheestä on kyse. Ja virheellinen tieto voi tulla ilmi esimerkiksi oman valvonnan yhteydessä tai suorituksen saajan tarkistaessa esitäytettyä veroilmoitusta. Ja sitten kun niitä virheitä havaitaan, niin Verohallinto joutuu niistä olemaan suorituksen maksajan yhteydessä, jotta ne tiedot korjattaisiin. No joo, sitten Tilastokeskuksen näkökanta, niin meillä on vähän erilainen lähestymistapa sillä tavalla, koska me ei tehdä niin kuin suoria viranomais- tai muita päätöksiä tulorekisteritietoihin liittyen. Toki ehkä epäsuorasti sitä kautta, kun tietoja kuitenkin käytetään yhteiskunnalliseen päätöksentekoon ja päätöksien seurantaan ja tämän tyyppisiin juttuihin. Mutta kuten alussa kuvasin, niin meillä on niin monella alueella sitä tulorekisterin käyttöä ja jokainen tilastoalue vähän katsoo omalta kantiltaan sitä, eli meillä ei ole mitään yhtenäistä semmoista laaduntarkistusrutiinia sille sisällölliselle laadulle, vaan sitä katsotaan henkilötilastoissa vähän eri kantilta kuin vaikka yritystilastoissa. Mutta yhtä kaikki niillä on sitten yhteistä se, että me ei koskaan kiinnitetä yksittäisiin havaintoihin huomiota, vaan se aina katsotaan niin kuin isosta massasta ne meidän läpikäynnit. Ja toki mekin käytämme tämmöistä vertailutietoa lähinnä tulorekisterin aikaisempiin ilmoituksiin, aikaisempaan kuukauteen, aikaisempaan samaan ajankohtaan vuoden takaa ja niin poispäin. Ja mitä sitten tapahtuu, jos me löydetään jotain epäloogisuuksia ynnä muita? Mehän emme siis korjaa itse enää sitten niin kuin tilasto- ja tietotuotannossa mitään. Eli me käytännössä vaan hylätään ne havainnot pois. Tämä on niin iso massa, että me emme sillä tilasto- ja tietotuotannossa tarvitse kaikkia havaintoja. Ja meillä on toki sillä omasta tuntumasta ja asiantuntijoiden tuntumassa, sillä on ne tietyt muuttujat, jotka on helpommin havaittavissa ne virheet ja sitten on ne hankalimmat. Eli meillä kuitenkin ehkä me ollaan niihin euroilmoituksiin, eurolla tuleviin tietoihin ihan tyytyväisiä, mutta enemmänkin meitä sitten haastaa kaikki tämmöiseen palvelussuhteen
tai yritykseen, toimipaikkaan liittyvät taustatiedot. Ja helpoimmin havaitaan tietysti väärät ammattinimikkeet. Tyyliin on tapauksia, että koko yritys ilmoittaa koko henkilöstölleen yhden ja saman ammatin, niin eihän se voi pitää paikkaansa. Tai toimipaikkakoodi ei noudata meidän toivomaa tilastokeskuksen toimipaikka-ID:tä. Mutta sitten jos mennään tämmöisiin ansaintakausien tai maksukausien ilmoittamiseen, jos ne on väärin, niin niitä on sitten vaikeampi sitten havaita taas sitten. Mutta niin kuin sanoit, ei ole yhtenäistä tapaa meillä tätä laatua käydä läpi, että monesta suunnasta katsotaan kyllä. Kiitos. Keskustellaan sitten tarkemmin virheiden vaikutuksista. Kertoisitteko, mihin virheellinen tieto teidän toimialallanne erityisesti vaikuttaa? Esimerkiksi käytännön esimerkin kautta. Mennään samassa järjestyksessä kuin äsken, eli Elina ja sitten Petja, Sara ja Jukka. Joo, kiitos Mirkka. Joo, tosiaan kun noita käyttötarkoituksia jo kuvasinkin, niin tietysti sitten kun vakuutusmaksua työnantajalle määrätään, niin se voi johtaa siihen, että maksu määrätään liian pienenä todennäköisesti tai vaikka sitten myös liian suurenakin. Ja tietenkin aina kun se maksu on virheellinen, niin silloinhan se ei vastaa sitten sitä työn riskiä, joka sillä on tarkoitus kattaa. Toisaalta sitten sen työntekijän näkökulmasta se hänelle määrättävä ansionmenetyskorvaus, niin myös sekin voi määräytyä liian pienenä tai sitten ansionmenetystä vastaamattomana tai voi jäädä ikään kuin sen lain vähimmäistasolle, vaikkapa juuri niissä vakuuttamisen poikkeustiedon tyyppitilanteissa, jolloin jos kaikki palkat eivät tule oikein huomioiduksi. Ja tietenkin se, että kun tiedoissa on virheellisyyttä ja jos niitä ei voida sellaisenaan suoraan hyödyntää ja joudutaan käymään näitä selvittelykierroksia ja tiedon korjaamiskierroksia, niin tietenkin se kokonaiskäsittelyaika niin kuin molemmissa käyttötarkoituksissa aina pitkittyy ja tietenkin sitä työnantajankin hallinnollista taakkaa lisää, että kun sieltä joudutaan sitten tietoja pyytämään uudestaan ja selvittelemään niitä asioita. Ja kyllähän se voi olla se virheellinen tieto tulla myöhemminkin sitten vuosienkin päästä vasta esille ja silloin se voi tarkoittaa sitten sitä jo määrätyn vakuutusmaksun oikaisua tai sitten myös sen määrätyn korvauspäätöksenkin oikaisua, että siinä mielessä vaikutukset ovat merkittäviä. Kiitos. Miten siellä työttömyyskassojen puolella sitten? Joo, jos ihan yleisesti ajattelee, niin toisin kuin tilastokeskuksella siellä, niin me käsitellään ihan yksilöitä ja me annetaan päätöksiä yksilöille ja ne pitää tietysti kaikki olla oikein aina. Mikä sitten johtaa siihen, että kun me käytetään tämmöistä tietopohjaa, jossa sitten voi olla virheitä tai epätarkkuuksia, niin kyllä meidän tarvitsee huolellisesti joka ikinen tarkistaa. Ja se sitten taas johtaa siihen, että käsittelyaika pitenee. Ja kun ajatellaan vaikka jotain, niin kuin tyypillisesti vuoden alussa työttömyysaste on aika korkealla, tulee paljon hakemuksia, niin käsittelyajat venyy aika pitkiksi ja silloin tietysti nämä entiset työntekijät, jotka sitten on lomautettuna tai työttöminä, niin he joutuu odottaa niitä rahoja sitten mahdollisesti aika pitkäänkin. Taas, että jos sen tulorekisterin puolella kaikki tiedot olisi oikein ja selkeästi, niin se taas vastaavasti lyhentää niitä käsittelyaikoja. Tämä on ihan selkeä yleinen vaikutus. Jos ajatellaan sitten niitä käyttötarkoituksia, mitä meillähän oli se etuuden määrän laskeminen ja sitten oli sen oikeuden määrittäminen, niin jos näissä on virheitä, niin sittenhän meillä tietysti käy niin, että joko me maksetaan liikaa tai liian vähän, tai sitten me maksetaan, vaikka ei olisi oikeutta ollenkaan. Ja nämä on sitten sellaisia tilanteita, että jälkikäteen sitten tulee esimerkiksi takaisinperintää, ja nämä on tosi ikäviä tilanteita niille työttömille. Ja myös sitten, jos ajatellaan työnantajia ja palkanmaksajia, niin he on jo ne palkkatiedot ilmoittanut, mutta me joudutaan sitä aina palaamaan ja pyytää lisäselvityksiä. Että kyllä tässä kaikille aina sitten kertautuu lisätyötä sitä myöden, mitä en ehkä huolimattomasti sano, mutta että on niin kuin vajavaisesti täytetty sitä tulorekisteriä. Kiitos. Miten sitten verohallinnon puolella? No verotuksessa ne virheelliset tiedot voi näkyä sekä tulon saajan verotuksessa että myös maksajalle ja suorituksen maksajalle ne näkyy tyypillisesti siinä, että työnantajan velvoitteiden määrissä on virheitä tai sitten ne on väärällä verokaudella.
Ja sitten taas puolestaan suorituksen saajalle, niin kun ne tulorekisteritiedot välittyy esitäytetylle veroilmoitukselle, ja jos siellä havaitsee virheitä, niin sit se edellyttää, että tulonsaaja vaatii korjausta siihen veroilmoitukseen. Joo, mainitsin tuon esitäytön, niin mulla oli kanssa pari esimerkkiä, ja mekin tilastokeskuksessa pyritään käyttämään aina rekisteritietoja ensisijaisesti. Ja jos ja kun sitä kautta me emme saa tietoa, niin sitten meillä on näitä omia tiedonkeruita. Ja tulorekisteriä käytetään muun muassa juuri meidän omien tiedonkeruiden keventämiseen. Ja optimitilanteessa, jos me saataisiin tulorekisteristä laadukkaasti ja kattavasti tietoja, niin me voitaisiin joitakin tiedonkeruita ihan kokonaan päättääkin. Eli me käytetään tämmöisiin esitäyttöihin. Ja jos siellä sitten onkin vääriä tietoja, niin vähän niin kuin tässä kollegat sanoo, niin sitten siinä myöhemmin prosessissa niistä tulee sitä hämminkiä ja sitten siinä tulee sitä lisätyötä niin sillä tiedonantajapuolella sitten niin kuin meidänkin puolella yhtä kaikki. Ja sitten ehkä toinen esimerkki sitten meidän työssäkäyntitilastosta, jossa me koko väestölle päätellään niin sanottu pääasiallinen toiminta, sosioekonominen asema. Eli tarkoittaa sitä, että kuka on työllinen, työtön, opiskelija, eläkeläinen ja niin poispäin. Niin tämmöisessä päättelyssä sitten virheelliset tiedot voi aiheuttaa sitä, että me päätellään väärin tai henkilöryhmä saa väärän ammatin ja tämän tyyppisiä asioita. Tässä nyt pari esimerkkinä. Kiitos Jukka. Me käytiin nyt äsken läpi tätä kokonaisuutta yleisemmällä tasolla ja lähdetään nyt sitten syventämään aihetta teille tärkeimpien asioiden näkökulmasta. Esittäisinkin sellaisen kysymyksen, että mikä yksittäinen virhe tai yksittäiset virheet ovat teidän toimintanne kannalta niitä erityisen hankalia. Ja käännetään vähän järjestystä, eli Sara, jos voisit aloittaa ja kuvailisit tilannetta ensin teidän verohallinnon näkökulmasta ja sitten jos Petja sitten Elina ja Jukka. Kiitos. Verotuksen osalta nostaisin tähän 3 usein esiintyvää virhettä ja ensimmäisenä niistä on nettoperintä, vaikka suoritus on maksettu maksuvuotta seuraavan vuoden 34. jälkeen, tai siis peritty takaisin. Eli kun nyt eletään huhtikuuta, niin 34. mennessä on vuonna 2023 maksettu suoritus perittävä takaisin, jotta voi soveltaa nettoperintää. Ja tämän 34. jälkeen on sitten sovellettava bruttoperintää. Ja tämmöisellä virheellisellä ilmoituksella on se seuraus, että tämän edellä mainitun päivämäärän jälkeen sitä ennakonpidätystä ei palauteta suorituksen maksajalle ja puolestaan suorituksen saajaverotuksessa huomioidaan vain se tosiasiallisesti takaisin peritty määrä. Sitten toisena esille nostettavana virheenä, minkä Sarikin mainitsi, on toi virheellisesti ilmoitettu negatiivinen ennakonpidätys. Ja kun negatiivisen ennakonpidätyksen voi ilmoittaa vain silloin, kun suoritus tosiasiassa palautetaan suorituksen saajalle siitä syystä, että on toimitettu liian suurena ennakonpidätys ja suorituksen saajalle ei makseta enää myöhemmin samana vuonna lisää suorituksia, jossa sen voisi huomioida. Ja edellytyksenähän on, että ennakonpidätys palautetaan saman kalenterivuoden aikana, kun ennakonpidätys on toimitettu. Negatiivinen ennakonpidätys alentaa suorituksen maksajan ennakonpidätysvelvoitetta kyseiseltä verokaudelta ja puolestaan tulonsaajaverotuksessa hyväksi luetun ennakonpidätyksen määrä alenee kyseisenä verovuonna sen negatiivisen ennakonpidätyksen verran. Ja lähtökohtaisestihan se liian suurena toimitettu ennakonpidätys tulisi huomioida kalenterivuoden myöhempien maksujen yhteydessä, eli palautus tulisi kyseeseen vain silloin, kun muita suorituksia ei samalle saajalle makseta. Ja kolmantena yleisenä virheenä nostaisin sen tilanteen, että ilmoitettu verovelvollisuusasema on ristiriidassa suorituksesta toimitetun ennakonpidätyksen tai perityn lähdeveron kanssa.
Eli esimerkiksi yleisesti verovelvolliselle on ilmoitettu lähdeveroa tai vaihtoehtoisesti rajoitetusti verovelvolliseksi merkitylle henkilölle on ilmoitettu ennakonpidätystä ilman, että kyse olisi ennakonpidätyksen alaisesta tulosta. Ja tällöin kun ne tiedot on ristiriidassa, niin Verohallinnon on oltava maksajan yhteydessä ja edellytetään niiden tietojen korjaamista. Hyvä, kiitos. Joo, jos tulorekisteriä käytettäisiin niin, että sinne ilmoitettaisiin yksityiskohtaisesti kaikki tulolajit ja annettaisiin kaikki vapaaehtoiset tiedot, niin me voitaisiin jo melkein automatisoida toi hakemusten käsittely. Et se auttaisi meitä tosi paljon. Mikä nyt sitten kääntäen tarkoittaa sitä, että se mikä meitä tässä hidastaa on se tulolajien huolimaton käyttö. Jos ajatellaan nyt vaikka sitä, että käyttää suppeaa ilmoitustapaa, jolloin siellä on vain yksi könttäsumma, niin sille me ei käytännössä juuri tehdä mitään. Et meidän täytyy aina sitten selvittää, että mitä kaikkea siellä on. Ja sen takia meille edullisin olisi se laaja ilmoitustapa. Nyt tässä on aika tyypillistä kuitenkin laajankin ilmoitustavan kohdalla se, että sinne aikapalkkaan silti sisällytetään niitä tulolajeja, jotka laajassa ilmoitustavassa on mahdollista ilmoittaa erikseen. Siellä on erilaisia palkallisia ja vaikka lomakorvaus on aika tyypillinen. Ja ne on sitten semmoisia eriä, joita ei huomioida vaikka nyt ansiopäivärahan määrää laskettaessa. Ja nyt kun ne on sitten siellä seassa, niin sitten se aiheuttaa meillä harmaita hiuksia ja selvitetään, että miten se menee. Eli tässä on kyse siitä, että ei etsitä sitä oikeaa tulolajia, vaan käytetään vain sitä aikapalkkaa könttäsummana. Eli ikään kuin käytetään siis laajaa ilmoitustapaa, mutta käytännössä niin, että se vastaa sitä suppea ilmoitustapaa, joka ei hyödytä meitä kauhean paljon. Toinen on sitten se, että kun on jotain vähän harvinaisempia tulolajeja maksussa, vaikka tämmöinen päättämistilanteessa jotain taloudellista etuutta, niin sanottu kultainen kädenpuristus, niin sillähän löytyy tulorekisteristä oma tuloluokkansa, mutta taas kun se on aika harvinainen, niin sit se ei ehkä ole sillä tavalla sitten järjestelmissä, tai sitten ei ole muuten siellä palkanmaksajilla tuttu se, niin sitten käytetään joku tämmöinen muu maksettu lisä, että käytetään tämmöistä kaatoluokkaa, että jos tulee itselleen vähän harvinaisempi tulolaji, niin tiputetaan sinne kaatoluokkaan, ja taas me joudutaan selvittämään, että mitä siellä on. Kun esimerkiksi tämä vapaaehtoinen korvaus tässä päättämistilanteessa, niin se estää joltain ajalta ansiopäivärahan maksamisen kokonaan, niin se on hirveän tärkeä tieto meille. Ja nyt jos se on piilotettu sinne ja me ei tiedetä mikä se on, niin meidän täytyy se sitten erikseen kysyä, että mitä täällä on. Että taas sillä vähentää omaa työtään, kun huolellisesti merkkaa sen. Ja sitten tähän tulolajiin liittyen tämmöinen kolmas on sitten tietysti se, että käytetään huolellisesti, mutta sitten kuitenkin menee väärin. Että vaikka tämmöinen irtisanomisajan palkka on aika tyypillinen, että miten se nyt sitten maallikko ymmärtää, että onko se irtisanomisajan palkkaa vai irtisanomisajan korvausta. Ja nyt irtisanomisajan palkka tulee meillä ihan ansiopäivärahan määrää huomioidessa, mutta sillähän ei ole omaa tulolajia, vaan se menee siinä aikapalkkaan. Sen sijaan, että jos maksetaan irtisanomisajan korvausta, niin se taas meillä estää ansiopäivärahan maksamisen ja sillä on oma tulolajinsa. Et taas semmoista, tässä nyt sitten käy niin, että käytetään väärää tulolajia. Eli oli nämä kolme, että ei etsitä sitä oikeaa tulolajia, käytetään kaatoluokkaa tai sitten käytetään väärää tulolajia. Ja nämä on aika niin kuin loogisiakin vaihtoehtoja, että tämmöisiä virheitä siellä voi sitten sattua. Sitten on tämmöiset ihan erityistilanteet, että jos esimerkiksi loma-ajan palkka osa-aikatyön kestäessä, niin sillähän ei ole oma tulolajia, mutta sitten taas meitä auttaisi valtavasti se, että se ilmoitettaisiin sit siellä palkallisissa poissaoloissa se loma-aika. Et nämä on tämmöisiä 4 kohtaa, jotka meillä nyt eniten aiheuttaa päävaivaa. Hyviä näkökulmia tullut esiin. Mitäs Elina teillä? Joo, kiitoksia. Eli jatkan tästä jo aiemmin puhumastani vakuuttamisen poikkeustiedosta ja sen käyttöön liittyvistä virheistä. Eli kun sitä virheellisesti on käytetty, niin sen vaikutus on meillä sitten erityisen haasteellinen ja haluaisinkin siitä vielä
puhua, että tosiaan sehän tulee antaa vain silloin, kun se tulonsaaja on sellainen henkilö, joka jää sen pakollisen työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksen ulkopuolelle. Ja tyypillisesti kyse on siis yrittäjistä, etenkin juuri nämä YEL-vakuutetut yrittäjät. Eli nimenomaan heidän kohdalla sitä pitää muistaa käyttää, mutta sitten taas tämän ihan peruspalkansaajan työsuhteessa olevan työntekijän osalta niin ei tule sitä käyttää. Ja on hyvä myös vielä tunnistaa sitten nämä vakuutuksienkin väliset erot, eli täällä meillä työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksessa, niin meillähän ei ole mitään työntekijää koskevia alaikärajoja tai yläikärajoja, toisin kuin siellä työeläkevakuutuksen puolella. Ei ole myöskään sitä työntekijäkohtaista ansiorajaa, eli ainoa ansioraja, mikä meillä on, niin on se työnantajan kokonaispalkkasumma kalenterivuodessa, ja sehän määrittää sitä, että ottaako työnantaja vakuutuksen vakuutusyhtiöstä vai onko semmoinen pientyönantaja kyseessä. No toinen sitten meille tärkeä tieto on se ammattiluokkatieto, ja siitäkin ollaan tässä vähän jo sivuttu, ja kun puhuttiin koodistosta, ja meillähän nimenomaan se ammattiluokkakoodi on nyt sitten se tärkeämpi puoli, ei ehkä niinkään se vapaamuotoinen ammattinimike. Ja joskus voi olla niin, että molemmat tiedot ilmoitetaan, mutta ne onkin sitten ristiriidassa keskenään. Vakuutusyhtiö aina katsoo ensisijaisesti sitä koodia, ja jos sitten tämmöistä ristiriitaa ilmenee, niin tietysti sekin voi johtaa siihen, että on sitä tarpeen selvittää. Sieltä vakuutuskirjasta, jonka vakuutusyhtiö sille työnantajavakuutuksenottajalle antaa, niin siitä voi ilmetä se, että mitä koodia olisi hyvä valita, ja tarvittaessa tietenkin kannattaa sitä kysyä sitten sieltä vakuutusyhtiöltä suoraan tai siltä oman organisaation henkilöltä, joka niistä vakuutusasioista vastaa. Kolmantena nostaisin vielä sellaisen, tänään ei olla kotitaloustyönantajista vielä puhuttu tai kotitalousringeistä, mutta niissä on tietysti tärkeää sitten se, että yksi henkilö vastaa kaikesta näistä työnantajavelvoitteista, eli se henkilö, joka sen palkan maksaa ja sen palkan ilmoittaa tulorekisteriin, on sitten se sama henkilö, joka myös sen vakuutuksen on ottanut. Eli siellä tosiaan täytyy se henkilön yksilöinti ja identiteettitieto mennä synkrossa kaikkiin suuntiin. Ja ehkä viimeisenä sitten vielä huomioisin sen, että tietyissä tilanteissahan se vakuutusnumerokin on ilmoitettava, että jos työnantaja on ottanut vakuutuksen useammasta yhtiöstä, niin sanotusti jakanut sitä vakuutusta, niin niissä tilanteissa ei riitä se työnantajan oma Y-tunnus tai HETU, vaan tarvitaan lisäksi vielä se vakuutusnumero. Tässä varmaan meiltä nämä keskeisimmät tiedot. Kiitos. No miten sitten Tilastokeskus? Joo, no meidän tapauksessa ne menee aika pitkälti sellaisiin tietoihin, jotka on sillä vapaaehtoisen ilmoittamisen piirissä olevia tietoja, jotka myös voivat olla myös virheellisiä, jotka on sitten meille niitä ongelmallisia. Ja ne on nyt nimenomaan niitä palvelussuhteen taustatietoihin tai yritykseen toimipaikkaan liittyviä tietoja. Otetaan sieltä nyt esimerkiksi, jos TVK:lla oli tämä ammattiluokka, niin meillä on nyt sitten se tarkka ammattinimike, se vapaamuotoisesti ilmoitettava ammattinimike. Se olisi hirmu tärkeää, jos sitä saataisiin kattavuutta lisättyä ja myös sen oikeellisuutta. Meillähän se on tutkittu, että se kattavuus on noin 50% on tällä hetkellä sen tarkan ammattinimikkeen kohdalla, ja painottuen siten, että se on julkisella sektorilla oikeinkin hyvin ilmoitettu, että se on enemmänkin sillä yksityisen sektorin puolella. Ja sitten tuolla meidän yritysrekisterin puolella sitten tähän meidän toimipaikkatiedon keruuseen, niin heiltä viestiä, että erityisesti sen maksukauteen liittyvät tiedot ja myös sitten vapaaehtoisena on tämä palvelussuhteen tyyppi, eli kokoaikaisuus, osa-aikaisuustieto. Niiden ilmoittaminen oikein ja myös kattavasti siis auttaisi paljon. Ja mitä muita nostoja voisi ottaa sieltä sitten? Palkattomat palkalliset poissaolotiedot, niiden oikein ilmoittaminen auttaisi myös sitten meidän tilastointipuolella. Ja sitten ylipäänsä näitä mainitsen palvelussuhteen tyypin, mutta myös palvelussuhteen kesto ja luonne on sitten myös meillä sitten ihan tärkeitä tietoja, mutta ne on myös siellä vapaaehtoisen ilmoittamisen piirissä, että näitä nyt nostan tässä kohtaa.
Kiitos Jukka. Sari, olet nyt kuullut tässä käyttäjien näkökulmia ja haluaisitko kommentoida nyt jollain tavalla esimerkiksi sitä, että mikä tällaisten esiin tulleiden tilanteiden korjaamisessa on tärkeää tai miten virheen voisi välttää? Joo, tässä tuli minusta tosi hyviä huomioita ja jokaisella toimialalla on niinku tavallaan omat niinku semmoiset kipukohdat, että mitkä ne tiedot on. Esimerkiksi Verohallinnon osalta tämä nettoperintä, että jos se määräaika on jo mennyt umpeen, niin käytännössähän työnantajan pitää korjata se ilmoitus. Se ei ole enää nettoperintää. Silloin se korjataan bruttoperinnäksi ja poistetaan sieltä se ennakonpidätys. Et sitten vaan siellä on ohjeet meillä korjaamisohjeessa, että miten tämmöisessä tilanteessa toimitaan. Ja esimerkiksi Petian huomiot tätä 200-sarjan rahapalkkojen täydentävistä tulolajeista. Siinä on todellakin se hyvän esimerkin annoit just siitä, että miten se voi olla, että se vaikuttaa siihen niin kuin teidän etuuteen tai sitten ei. Eli tavallaan se, että jos kaikki viedään siihen 201, myös semmoiset vaikka päättämiskorvaukset tai just siihen 216, eli käytännössä siihen muuhun maksettuun lisään, niin siellä ne sosiaalivakuutusmaksut menee väärin ja se heijastuu suoraan sit niihin etuuksiinkin. Eli niiden osalta täytyy olla tosiaan tarkkana. Ja sitten taas, mitä Elina mainitsi näistä vakuuttamisen poikkeustilannetiedoista, eli ei vakuuttamisvelvollisuutta tieto ja sitten ei kuulu Suomen sosiaaliturvan soveltamispiiriin, niin nehän on semmoisia poikkeuksellisia tietoja, kun ne vaikuttaa siihen tiedon luovuttamiseen. Et ne pitää aina, jos niitä on tarve korjata, niin se entinen ilmoitus pitää poistaa ja sitten annetaan uusi ilmoitus. Ja niiden kanssa täytyy olla tarkkana, että onhan se varmasti semmoinen tilanne, että poissuljetaan joku sosiaalivakuuttaja, koska sen tiedon antamalla se tosiaan tarkoittaa sitä, että ei se toimiala ei tule saamaan sitä tarvitsemaansa tietoa. Et ehkä tässä lyhykäisyydessään. Kiitos. Siirrytään sitten tai teiltä sidosryhmiltä tulleisiin kysymyksiin. Ja tätä jo vähän Sari tuossa sivusitkin omassa puheenvuorossa, mutta esitetty kysymys siitä, että kuinka pitkälle taaksepäin tulorekisterin tietoja tulee korjata. Jos esimerkiksi havaitaan, että jotain olisi pitänyt ilmoittaa tai on ilmoitettu väärin 5 vuotta sitten, tuleeko nämäkin tiedot aina korjata tulorekisteriin vai onko asiassa jotain harkintaa? Halusin nostaa tämän sen takia, että voisitko esimerkiksi Sara kertoa, että miltä tämä nyt teillä Verohallinnon näkökulmasta näyttää, että pitääkö tiedot korjata? Joo, kiitos. No, verotuksessa niiden tietojen käyttöaika on pääsääntöisesti 3-4 vuotta ja se aika pohjautuu verotuksen oikaisuaikoihin, mutta sitten se korjaamisaika on niin kuin tulorekisterin mukainen. Miten Sari, haluatko vielä täydentää aiempaa puheenvuoroa tästä korjaamisesta? Joo, tämä oli hyvä esimerkki siitä, että meillä on yksi tiedonkäyttäjä, joka tarvitsee vähän vähemmän aikaa niitä tietoja, mutta sitten meillä on joukko tiedonkäyttäjiä, jotka tarvitsee koko sen ajan, sen tallettamisvuoden ja sitä seuraavat 10 vuotta sitä tietoa. Eli minkäännäköistä harkintaa siinä ei ole, vaan aina kun se huomataan se virhe, niin kyllä se pitäisi korjata, koska sillä on vaikutusta niihin tiedonkäyttäjien prosesseihin. No, me ehditään vielä toinenkin kysymys, ja tätäkin ollaan tänään jo sivuttu, mutta ei tästä näkökulmasta. Eli täällä on kysytty, että miten esimerkiksi verottajalla näkyy perusteeton etu ja siitä alkuperäinen maksu. Otetaan tämä kysymys silleen, että jos Sara taas kertoisit Verohallinnon näkökulmasta, että miten tämä teillä näyttäytyy, ja koska tällä asialla on monta puolta, niin jos sitten Elina jatkaisi teidän näkökulmasta. Joo, kiitos. Eli kun suorituksen maksaja antaa sen perusteeton etuilmoituksen, niin se vaikuttaa suorituksen maksajaan siten, että suoritus ei ole työnantajan sairausvakuutusmaksun alainen. Perusteeton etutiedolla ei ole vaikutusta kuitenkaan tulonsaajaverotukseen, vaan vaikutus tulee vasta takaisinperintäilmoituksen myötä. Eli kun suorituksen maksaja sitten myöhemmin antaa takaisinperintätiedon, niin huomioidaan takaisinperintäsuorituksen saajan verotuksessa verovuoden tuloja pienentävänä. Kiitos Sara. Miten teillä? Joo, eli
Perusteeton etuhan tarkoittaa sitä, että palkka on siis maksettu aiheettomasti, eli se myöhemmin osoittautuu ikään kuin aiheettomaksi virheelliseksi suoritukseksi. Ja on tietysti selvää, että silloinhan se ei saa olla vaikuttamassa siellä työnantajan vakuutusmaksussa niin kuin aiheetta, eikä toisaalta sitten tietysti myöskään olla hyödyttämässä siellä ikään kuin työntekijän ansiomenetyskorvauksessa. Ja sen takia meille vakuutusyhtiöille se tieto siitä, että se palkka on muodostunut perusteettomaksi, niin on tosi tärkeä tieto ja on tärkeää, että se ilmoitetaan meille mahdollisimman pian, eli että me saadaan se sieltä sillä korvaavalla ilmoituksella se tieto. Se on tärkeämpää meille kuin se, että se sitten myöhemmin on takaisin peritty sieltä työntekijältä, niin se ei enää oikeastaan meille ole olennaisen, vaan nimenomaan se muutos siitä, että se palkka on muodostunut perusteettomaksi. Kiitos. Haluatko Sari jotenkin vielä tarkentaa tätä käyttäjien näkökulmasta yleisesti, että miltä tämä näyttäytyy? Tämä tuli hirveän hyvin kummankin puheenvuorossa esille, mutta tässä justiin nähdään se, että nämä liikasuorituksessa osa tiedon käyttäjistä tarvitsee toista tietoa, osa tarvitsee toista, jotkut tarvitsee niin kuin molempia tietoja, eli sen takia on tärkeää antaa ne kummatkin. Joo. Aletaan olla jo ylittäneet tämän paneelin puolivälin ja aletaan pikkuhiljaa siirtymään sitten seuraavaan aiheeseen, eli siihen täydentävien tietojen käyttöön, mutta ennen kuin siihen siirrytään, niin ihan hetki vedetään happea ja voitte vaikka nousta siinä ylös, mutta pyöritetään muutaman kerran olkapäitä molempiin suuntiin ja saadaan veri kiertämään ja ajatukset sitten käännettyy sinne ilmoittamisen laajuuden näkökulmaan. Aloitetaan tosiaan sitä keskustelua siitä, että mitä lupailin tuossa alkuun, että miksi tiedot kannattaa ilmoittaa tulorekisteriin mahdollisimman laajasti ja mihin palkkatietoilmoituksella ilmoitettavia täydentäviä tietoa käytetään. Ja tähän nyt esimerkiksi Petja tuossa puheenvuorossa jo vähän viittasi ja myös tilastokeskus, mutta käsitellään tätä nyt vähän laajemmin ja tehdään tämänkin osalta niin, että mä pohjustan tähän alkuun vähän, että mistä tässä onkaan kysymys ja sitten päästetään taas teidät panelistit ääneen. Eli se palkkatietojen tietosisältöhän on rakennettu yhdessä tiedon käyttäjien ja tuottajien kanssa. Jokaista tietoa siellä palkkatietoilmoituksella käyttää joku tiedon käyttäjä, useimmiten useampi tiedon käyttäjä, eli siellä ei turhaa tietoa ole. Tulorekisterin palkkatietoilmoituksen tietosisällössä on sekä pakollisia että täydentäviä tietoa. Ja siellä meidän tulorekisteri.fi-sivustolla on yhdessä tulorekisterin tiedon käyttäjien kanssa tehty sitä ohjeistusta siitä, että mihin niitä täydentäviä tietoa käytetään ja mitkä ne täydentävät tiedot on ja mikä on sitä pakollisesti ilmoitettavaa tietoa. No käytännössä siis ne pakolliset tiedot korvasi silloin 2019 vuosi-ilmoitukset Verohallinnolle, työeläkealalle, työllisyysrahastolle ja työtapaturmavakuuttajille ja sit lisäksi tietyt kuukausi-ilmoitusvirrat Verohallinnolle ja työeläkealalle. Näiden täydentävien tietojen antaminen on vapaaehtoista ja ne täydentävät tiedot käytännössä täsmentää niitä pakollisesti ilmoitettavia tietoja, jotka valtaosin on saatavissa sieltä yrityksen palkkahallinnon tietojärjestelmistä ja jotka liittyy siihen johonkin pakollisen ilmoittamisvelvollisuuden piiriin liittyvään tulotietoon. Täydentäviä tietoja on käytännössä siis esimerkiksi poissaolotiedot, palvelussuhdetiedot, yksittäisten tulolajien ansaintajaksotiedot, muutamia mainitakseni. No, me täältä tulorekisteristä, niin kuin tuossa mainittiin, niin luovutetaan tulorekisterin tietoja tiedon käyttäjille, joihin se käyttäjä on oikeutettu saamaan joko teiltä suorituksen maksajilta tai sitten toiselta tiedon käyttäjältä. Hyvin useissa näissä tiedon käytön tilanteissa, niin kuin tänäänkin on käynyt jo ilmi, niin tiedon hyödyntäjä tarvitsee näitä täydentäviä tietoja ja se pakollisesti ilmoitettava tietopohja ei ole riittävä sen käsillä olevan asian ratkaisemiseksi. Jos ne täydentävät tiedot on ilmoitettu tulorekisteriin, niin tiedon käyttäjä hyödyntää niitä rekisteristä saamiaan tietoja. Ja jos niitä ei ole ilmoitettu tulorekisteriin, vaan on käytetty sitä suppeaa pakollisen tietopohjan mukaista
mukaista ilmoittamismenettelyä, niin silloin niitä tietoja tämmöisessä ratkaisutilanteessa kysytään sitten sieltä suorituksen maksajalta erikseen. Tulorekisterin tietoja hyödyntää täällä voidaan karkeasti luokitella niin 39 eri toimialaa hyvin monissa eri käyttötilanteissa. Ja niin kuin tuossa alkuun mainitsin, niin meillä on tiedonsaantiin oikeuttavia tietolupia voimassa 370 kappaletta. No, tarkastellaan nyt sitten hiukan sitä, että miten näitä yksittäisiä tärkeimpiä täydentäviä tietoja, kuinka kattavasti niitä tänne tulorekisteriin on ilmoitettu. Kuten tuossa Petja jo aikaisemmin totesi näistä tulolajeista ja niiden merkityksestä teille, niin palkkatietoilmoituksen tulolajit ilmoitettiin vuoden 2023 aikana valtaosin tällä laajemmalla täydentävien tietojen mukaisella ilmoitustarkkuudella. Esimerkiksi näitä niin sanottuja 200-sarjan tulolajeja käytti ilmoittaessa liki 77% suorituksen maksajista. No, vaikka nämä ilmoitukset tehtiin tulorekisteriin valtaosin tällä 200-sarjan tulolajella, niin maksajittain tarkasteltuna näitä suorituksen maksajia, jotka käytti sitten suppeaa tapaa, niin oli kuitenkin verrattain paljon. Ja tällaiset maksajat saattaa olla esimerkiksi paperilla asioivia tai sähköisen asiointipalvelun lomakkeella ilmoittavia, tai sitten sellaisia suorituksen maksajia, jotka maksaa suorituksia, jotka on ilmoitettava niillä 300-sarjan tulolajeilla. No, sitten näiden tulolajien yhteydessä maksaja voi ilmoittaa tiedon ansaintakaudesta, ja se tämä tieto ansaintakaudesta on monelle tiedon käyttäjälle tosi tärkeä tieto. Tätä ansaintakausitietoa ei ilmoitettu läheskään niin kattavasti kuin tuo tulolajien tarkkuustaso, minkä äsken mainitsin. Esimerkiksi 200-sarjan tulolajien yhteydessä tieto on ilmoitettu reilussa 30% ilmoituksista, jos tarkastelee viime vuoden aikana annettuja ilmoituksia. No, sitten toinen vapaaehtoisten tietojen ryhmä oli nämä palvelussuhdetiedot. Näitä palvelussuhdetietoja on siellä palkkatietoilmoituksella aika paljon, ja nämä on ilmoitettu melko kattavasti, jos tarkastellaan tietojen esiintyvyyttä suhteessa ilmoitusten määrään, kokonaisvolyymiin tai tulonsaajien kokonaisvolyymiin. Sitten se kuitenkin merkittävästi laskee, kuinka paljon näitä palvelussuhdetietoja on annettu, jos tarkastellaan sitä kattavuutta suhteessa sitten suorituksen maksajien kokonaisvolyymiin. Ja tähän saattaa vaikuttaa muun muassa se, että kaikille suorituksille ei ylipäätäänkään ole loogista antaa palvelussuhdetietoja. Toisaalta tiettyjen palvelussuhdetietojen antaminen on pakollista, jos ilmoitetaan JUELin mukaisia tulotietoja. Ja sitten meillä täällä tulorekisterissä on sellainen oletus, että kaikki palkkaohjelmistot ei tue näiden kaikkien palvelussuhdetietojen ilmoittamista. Me ei täällä tulorekisterissä pystytä arvioimaan sitä, että kuinka laajasti näiden palvelussuhdetietojen ilmoittaminen olisi mahdollista suhteessa siihen, että miten paljon niitä nyt tällä hetkellä tänne ilmoitetaan. No, sitten vielä loppuun näistä täydentävistä tiedoista ne poissaolotiedot. Ja näitä poissaolotietoja hyödynnetään varsin laajasti täällä tulorekisterissä. Kun mainitsin tuossa noin 39 toimialaa, jotka tulorekisterin tietoja käyttää, niin 32 näistä toimialoista käyttää ainakin jossain määrin, jossain käyttötilanteessa jotain niistä poissaolotiedoista, joita siellä palkkatietoilmoituksen sisällössä on. Eli siitä näkökulmasta näillä on tosi tärkeä merkitys aika useille käyttäjille. No, sitten jos katsoo, että kuinka paljon näitä poissaolotietoja on ilmoitettu, niin niitä on ilmoitettu verrattain vähän, jos tarkastelee viime vuoden tietoja. Eli jos siellä on tällä hetkellä voimassa se noin 53 miljoonaa ilmoitusta, palkkatietoilmoitusta, niin 16,3% ilmoitettiin poissaolotietoja. Ja sitten kun se maksajien kokonaismäärä oli se 270 000 suorituksen maksajaa, niin niistä 6,5% ilmoitti näitä poissaolotietoja. Ja sitten jos tarkastelee vielä tulonsaajien näkökulmasta, palkkatietoja ja ilmoituksia oli annettu sille 3,1 miljoonalle tulonsaajalle, niin noin 27% oli ilmoitettu poissaolotietoja viime vuodelle.
No, näihin poissaolotietojen ilmoittamiskattavuuteen vaikuttaneen nuo samat seikat, mitä äsken palvelussuhdetietojen osalta mainitsin. Eli siellä ei välttämättä ohjelmisto tue sitä ilmoittamista tai kaikissa tilanteissa ei ole loogista, ilmoittamisen tilanteessa ei ole loogistakaan ilmoittaa niitä poissaolotietoja. Ja tämänkään osalta me ei täällä tulorekisterissä pystytä arvioimaan sitä, että kuinka laajasti näitä poissaolotietoja pystyttäisiin ilmoittamaan suhteessa siihen, että niitä ei ole sitten kauhean kattavasti ilmoitettu. No, tässä tämmöinen lyhyt katsaus siitä, että miltä se nyt näyttää, ja lähdetään sitten keskustelemaan teidän panelistien kanssa siitä. Meille siis ilmoitetaan ihan mukavasti kuitenkin osaa vähän enemmän ja osaa tiedoista vähän vähemmän näitä vapaaehtoisia tietoja. Ja aloitetaan taas vähän yleisemmältä tasolta, eli mihin teillä näitä vapaaehtoisia tietoja käytetään ja mikä niiden merkitys on. Ja käydetään taas vähän järjestystä niin, että jos Jukka aloitat teidän tilastokeskuksen näkökulmasta ja sitten Elina, Petja ja Sara. Joo, kiitos alustuksesta. Tilastokeskushan kyllä käyttää laajasti ja tarkasti ihan kaikkia tietoja, oli ne sitten pakollisia tai vapaaehtoisen ilmoittamisen piirissä olevia. Mutta jos keskitytään siihen vapaaehtoisiin tietoihin, ja ehkä siltä kannalta, että kun puhutaan tulorekisterin palkka-aineistosta, siinä ehkä se ajatus monellakin ehkä saattaa kääntyä siihen, että me ollaan niin kiinnostuneita vaan sitten niistä euromääristä, rahajutuista, mutta tuossa kun mainittiin näitä palvelussuhdetietoja ja myös itsekin on nyt tässä aikaisemmin ottanut niitä puheeksi, niin ne on meille kyllä hyvin tärkeitä. Mä otin tuossa nyt sen työssäkäyntitilaston esimerkkinä, miten me päätellään ihmisiä työllisiksi, työttömiksi, eläkeläisiksi, opiskelijoiksi, mutta tästä vielä nyt laajennettuna se, että tulorekisterin myötä me ollaan pystytty luomaan myös tämmöisiä hybridiluokkia. Me saadaan nyt esille sieltä, paljonko meillä on vaikka työssä käyviä eläkeläisiä, kuinka paljon opiskelijat tekee töitä. Tämän tyyppisiä luokkia me ollaan pysty ennen tulorekisteriä niin kuin luomaan, ja sen takia se on tärkeää. Ja toisena nyt nostaisin sitten tähän työelämätilastointiin liittyen nämä työvoimavirrat. Ne on kiintoisia meille ja varmasti myös tutkijoille. Lähinnä se, että miten esimerkiksi työllisyys, työttömyysjaksot jaksottuvat tai miten opintoja siinä suoritetaan välissä tai miten työvoima siirtyy sektorilta toiselle, esimerkiksi julkiselta sektorilta yksityiselle sektorille. Ne on tänä päivänä kysyttyjä tietoja. Ja tässä ehkä voisi vielä taustaksi, kun meillä on maan hallituksen hallitusohjelmassakin myös tavoitteena saada 100 000 uutta työllistä tähän maahan, niin tulorekisteri, jos mikä, on erittäin sopiva, ajantasainen, lähes reaaliaikainen aineisto seuraamaan myöskin tämän hallituksen ohjelman tavoitteen toteutumista, miten se työllisyys kehittyy. Ja sitten jos mennään sinne työllisyyden sisään vielä, että onko ne tulevat työpaikat kokoaikaisia, osa-aikaisia. Kuitenkin me tavoitellaan enemmän sitä kokoaikatyötä, että ihmiset tulisivat sitten niillä palkalla toimeen ja olisi mahdollisimman vähemmän näitä tulonsiirtoja, asumistukia ja niin edelleen. Eli tämä tulorekisteri mahdollistaa tämän tyyppisten tietojen seurantaa, mutta myös sitten sieltä toista päästä myös sitten näille viranomais- ja poliitikoille sitten päätöksenteon tueksi myös sitten taustainformaatiota. Sen takia tämmöiset vapaaehtoisen ilmoittamisen piirissä olevat tiedot on myös tärkeitä tilastoinnin kannalta ja tutkimuskäytön kannalta. Kiitos Jukka. Mites Elina teille? Joo, ja kiitos hyvästä alustuksesta. Eli vakuutusyhtiöillehän nämä vapaaehtoiset tiedot on erityisen tärkeitä juuri sen työntekijälle määrättävän ansionmenetyskorvauksen perusteena. Eli siellähän ansionmenetyskorvauksia on esimerkiksi päivärahaa, jota maksetaan vuoden ajalta, ja sehän voi sitten perustua joko sairausajan palkkaan tai edeltäviin ansioihin ja tietystä hetkestä eteenpäin tämmöiseen niin sanottuun vuosityöansioon. Ja näissä tilanteissa niin nimenomaan juuri nämä palvelussuhdetiedot ja poissaolotiedot on tärkeitä, ja ihan vaan se tieto, että pystytään päättelemään, että onko työnantaja maksanut sairausajan palkkaa
työtapaturman johdosta vai ei. No lisäksi sitten TVK, kun valvoo sitä työnantajan vakuuttamisvelvollisuutta, niin siinähän tietysti kun työnantajalla on velvollisuus ottaa se vakuutus from day one, eli kun se työntekijä aloittaa sen ensimmäisen työmatkansa sinne työhön, niin se vakuutus tulee olla voimassa. Niin sen selvittämiseksi, että mihin aikaan se maksettu palkka kohdistuu, niin tarvitaan se tieto siitä ansaintakaudesta. Eli se tieto ansaintakaudesta on sitten TVK:lle tärkeää ja myös sitten näissä ulkomaantyön tilanteissa niin tämä A1-todistus, joka kertoo siitä, että onko henkilö esimerkiksi lähetetty sitten Suomeen jostain toisesta EU-maasta, niin on tärkeä tieto. Kiitos Elina. Miten teillä työttömyyskassojen puolella? Hyvin samantyyppisesti tietysti, että kun sitä etuuden määrää lasketaan ja oikeutta arvioidaan, niin siellä vapaaehtoisessa tiedossa on paljonkin sellaista, jotka vaikuttaa näihin asioihin. Et yleisellä tasolla taas meidän toivomus on, että mahdollisimman huolellisesti vaan kaikki sinne pistää, mitä pystyy. Kiitos Petti. Ja miten sitten Verohallinnolla? Käytetäänkö teillä näitä? Kiitos. No, Verohallinnon tarvitsemat tiedot on pääosin pakollisia tulorekisteriin ilmoitettavia tietoja, joita Verohallinto tarvitsee verotuksen toimittamista varten. Verotus pystytään siten toimittamaan pakollisten tietojen pohjalta, mutta Verohallinto käyttää yksittäisiä vapaaehtoisia tietoja, jotka helpottavat Verohallinnon toimintaa. Kiitos Sara. No, keskustellaan vähän tarkemmalla tasolla näistä vapaaehtoisista täydentävistä tiedoista. Mitkä yksittäiset tiedot on erityisen tärkeitä teille ja mihin ne sitten vaikuttaa? Ja voitte antaa esimerkiksi käytännön esimerkin, niin kuulijat pääsee hyvin kärryille siitä, että mistä tässä on oikeasti kyse. Tehdään niin, että jos Sara, sä aloitat tällä kertaa ja sitten Petja, Elina ja Jukka. Joo, kiitos. No, mainitsen 2 näistä vapaaehtoisista tiedoista, mitä Verohallinto käyttää, ja ensimmäinen niistä on maksettu muuna kuin rahana tieto. Sen perusteella Verohallinto tietää, ettei suorituksesta ole voinut toimittaa ennakonpidätystä. Ja toinen tieto on alkuperäinen maksupäivätieto takaisinperintäilmoituksella. Eli ellei sitä takaisinperinnän yhteydessä ilmoita, niin ilmoita tätä alkuperäistä maksupäivää, niin kohdistuu takaisinperinnän ennakonpidätys alkuperäisen palkanmaksukauden loppupäivän mukaiselle verokaudelle. Ja jos taas alkuperäisen maksupäivän ilmoittaa, niin kohdistuu se takaisinperinnän ennakonpidätys maksupäivän mukaiselle verokaudelle. Kiitos Sara. No miten sitten? Joo, yksi semmoinen hyvinkin mielenkiintoinen on meillä se käytetty työehtosopimus. Et se nyt, kun se tieto siellä on, niin me voidaan sitten sen työehtosopimuksen perusteella sitten taas ratkaista paljon asioita. Et siellä on esimerkiksi tietoa arkipyhistä, miten niitä sillä alalla sitten käytetään. Siellä on myös enimmäistyöaika, jota me tarvitaan, kun me esimerkiksi osa-aikatyön tilanteessa arvioidaan, että ylittyykö se osa-aikaisuuden rajat, että voidaanko maksaa vai ei. Se on hyvinkin tärkeä tieto. Ja myös sitten tietysti irtisanomisajat, että onko sitten, jos on irtisanottu, niin sitten sieltä arvioidaan, tai siis katsotaan sieltä työehtosopimuksesta, että kuinka pitkään irtisanomisaikaa olisi pitänyt käyttää, koska se vaikuttaa etuusoikeuteen. Ja pelkästään sitten taas sekään tieto ei riitä, vaan me tarvitaan myös sit se työsuhteen alku- ja päättymispäivä, että me nähdään, että kuinka pitkä se työsuhde on ollut, että mitä irtisanomisaikaa sitten sovelletaan siellä. Ja myös sitten tietysti se alku- ja päättymispäivä, niin se vaikuttaa vaikka just siihen sovitellun ansiopäivärahan oikeuteen, että onko se ollut vaikka enintään 2 viikkoa kestävä kokoaikatyö, jolloin oikeutta soviteltuun, niin tällaiset tiedot siellä on hyvinkin tärkeitä meille. Lomautustilanteissa palvelussuhteen tyyppi on aika merkittävä. Ja tässä kohtaa tietysti voi sanoa, että tämäkin voi olla väärin nämä vapaaehtoistiedot. Et meillä on aika usein, kun siellä ilmoitetaan sitä osa-aikaisuutta, niin sinne laitetaan se osa-aikaisuusprosentti, niin mä en tiedä, että mistä se tulee se prosentti sitten työnantajan puolelta, mutta se ei aina vastaa sitä, miten me lasketaan se osa-aikaprosentti. Eli siinä on tämmöistä heittoa meidän kesken. Sitten myös tuntipalkka on meille hyvin hyödyllinen tieto. Poissaolotiedot, mitkä tässä on kans jo. Ja siitähän meillä on seuraava tilaisuuskin tulossa. Että se on hyvin tärkeä asia. Ja sitten se ansainta-aika siellä, että kyllä työttömyysturva vielä monilta osin on sidottu siihen ansaintaan. Esimerkiksi tulospalkkiot, niin me tarvitaan ehdottomasti se ansainta-aika, että me tiedetään millä ajalla sitten se kohdentuu, että mikä osa tulee
ansiopäivärahaan sitten niin sanottua perustepalkkaa, että minkä kokoiseksi ansiopäivähän muodostuu. Et nämä on tämmöisiä vapaaehtoisia tietoja, niin kuin näet, niitä oli aika pitkä lista siellä, että taas kunhan vaan niin huolellisesti täytätte niin paljon kuin saatte, niin se auttaa meitä. Kiitos Petja. Elina. Kiitos. Joo, jatkaisin noista poissaolotiedoista ja tosiaan tuosta sairausajan palkkatiedosta, eli vakuutusyhtiö, jotta se voi maksaa sen ansiomenetyskorvauksen vaikkapa sille työntekijälle, niin tarvitsee tiedon siitä, että onko se työnantaja maksanut työntekijälle sairausajan palkkaa. Ja sairausajan palkallehan ei ole omaa tulolajia, eli sellaisenaanhan sitä tietoa sieltä ei suoraan saa tulorekisteristä. Ja jotta vakuutusyhtiö voi sitten päätellä tämän, että onko näin tapahtunut, niin siihen tarvitaan juuri niitä palkallisen poissaolon tietoja. Eli sieltä tietenkin se ajanjaksotieto, ne päivät ja se syy, eli silloinhan sieltä ilmenee, että se on nimenomaan työtapaturman johdosta maksettu tai ammattitaudin johdosta. Ja sitten tietenkin se palkan peruste, se palkan määrä. Niin niiden avulla jo sitten prosessi on paljon sujuvampaa. Ja Petja onkin puhunut tuosta laajasta ilmoitustavasta, niin nostan senkin, eli ehdottomasti sillä ilmoitustavalla 2 ilmoitetut tiedot on meille tärkeitä. Eli kun me tarvitaan se tieto esimerkiksi vuosityöansion määrittämiseksi, ne työansiot ilman sitä lomarahaa, eli tarvitaan se tieto siitä, että se lomaraha on nimenomaan eritelty sille omalle tulolajilleen, niin sen takia, jos sitä suppeata ilmoitustapaa on käytetty, niin sillä tiedolla ei päästä ansiomenetyskorvauksissa mihinkään eteenpäin, vaan nimenomaan sillä laajalla ilmoitustavalla, niin silloinkin se prosessi on sujuvampaa. Kiitos. Kiitos Elina. Miten tilastoinnin puolella? No, tässä on taidettu nyt pajatso tyhjentää loppupeleissä kyllä, että ihan näitä samoja asioita olisin kyllä itsekin luetellut, että just, no uusina nyt tuli nyt mainittua nyt meillekin toki vaikka sanoin, niin euroihin ollaan sinänsä tyytyväisiä, niin ilman muuta kannustaa siihen laajaan ilmoitustapaan myös meilläkin, koska se on kuitenkin tuo tarkkuutta sitten näiden eri tulolajien ja erien laskemiseen ja eri erottamiseen. Ja sitten nämä mainitut palvelussuhteeseen liittyvät tiedot, jotka tuli tässä jo aika kattavasti kerrottua. Ja olen puhunut sitä tarkasta ammattinimikkeestä ja jos saataisiin sitä toimipaikkakoodia sinne ilmoitettua, mutta jos ei saa, niin auttaisi myös se toimipaikan osoite. Meillä on kuitenkin prosessi ja järjestelmä, että me pystytään kyllä sen toimipaikan osoitteenkin perusteella sitten pääsemään eteenpäin, mutta aina parempi tietysti se koodi. Ja kyllä nämä tuli varmaan kaikki nyt tässä nyt vähän lueteltua kyllä. Joo, Sari. Joo, Petja mainitsikin tuosta tämän meidän koulutuksen, niin sen verran tosiaan mainitsen, että meillä on 24. päivä nyt huhtikuuta tulossa tämmöisistä poissaolotiedoista ja epätyypillisistä työsuhdetiedoista koulutustilaisuus ja koulutuksessa on mukana myös TVK, tapaturmavakuuttajat, työttömyyskassat ja Kela, eli suosittelen ehdottomasti osallistumaan. Ei ole tämmöinen paneelitilaisuus, vaan on ihan sitten ihan tämmöinen vähän perinteisempi koulutus. Siihen pystyy vielä ilmoittautumaan. Yes, hyvä koulutus sekin. Mennään vähän eteenpäin tässä paneelissa ja näyttää nyt vastausten perusteella siltä, että jos täydentävät tiedot sieltä suorituksen maksajalta nämä tiedonkäyttäjätoimialat saa, niin niistä toden totta on hyötyä ja turhaa työtä, että siellä ilmoittaessa tee. Käännetään tulokulmaa pikkusen ympäri ja pääsette antaa vinkkejä, että miksi näitä kannattaa ilmoittaa, eli mitä hyötyä vapaaehtoisten tietojen ilmoittamisesta työnantajalle tai muulle maksajalle olisi. Tehdään nyt niin, että jos Elina, sinä aloitat sitten Jukka ja Petja, koska tämä oli ehkä Verohallinnolle nämä täydentävät tiedot ei ollut niin merkityksellisiä, niin mennään tällä, niin päästään useampi kysymys. Joo. Eli kyllähän se suurin hyöty tietysti tulee siitä, että kun vakuutusyhtiö saa ne tarvitsemansa vapaaehtoisetkin tiedot sieltä, niin silloin entistä vähemmän joudutaan erikseen niitä tietoja sieltä työnantajalta pyytämään. Tai jopa niin, että jopa siltä työntekijältä itseltään jouduttaisiin tietoja pyytämään. Eli siinä mielessä juuri myös ne palkattomat poissaolotiedot siellä palkallisten lisäksi niin hyödyttävät sitä.
Ja tietenkin se näkyy sitten siinä, että vakuutusyhtiö saa nopeammin esimerkiksi vietyä läpi sen korvausprosessin, joka liittyy sen ansionmenetyskorvauksen määrittämiseen, ja sitä kautta se korvaus on nopeammin sitten myös siellä työntekijällä ja työnantajallakin maksussa. Eli kaikilta osin niin prosessi on silloin sujuvampaa, nopeampaa ja uskoisin, että kaikki siitä hyötyvät, niin kannustan kovasti näiden vapaaehtoisten tietojen ilmoittamiseen. Siitä on kyllä apua. Joo, komppaan ihan Elinaa suoraan tässä, että juuri näin. Koko tulorekisterihän alkuperäinen ajatus oli se, että työnantajan ei tarvitse samoja tietoja toimittaa kaikille tiedon käyttäjille. Ja jos nyt sitten ilmoittaa vaan suppeasti, niin sitten ollaan taas tilanteessa ennen tulorekisteriä, että sitten taas tarvitaan niitä tietoja sitten toimittaa yksittäisille kyselijöille. Eli se on se ihan selkeä hyöty sinne työnantajille ja palkanmaksajille, että tämmöiset ylimääräiset selvityspyynnöt sitten vähenee, kun ne on huolellisesti sinne tulorekisteriin ilmoitettu. Sen haluaisin tässä kanssa nostaa, että kun meidän kokemus on se, että työnantajat kyllä mielellään pitää myös huolta työntekijöistään, niin tässä on just hyvä paikka pitää huolta työntekijöistään, että ilmoittaa ne huolellisesti sinne, koska sitten just kun tulee näitä työttömyys- ja lomautus- ja osa-aikatilanteita, niin päästään se prosessi nopeasti hoidettua, niin sitä ihmisen toimeentulo sitten tulee turvattua ja ylimääräinen huoli vähenee, niin kyllä se on ihan selkeästi on arvokasta myös sitten sieltä työntekijöiden näkökulmasta. Ja jos ihan yleisellä tasolla ajatellaan, niin kun toi koko prosessi sitten taas työttömyysturvan puolella sujuu sutjakkaasti, niin silloin tämmöiset byrokratialoukot vähenee ja esimerkiksi ihmiset on paljon valmiimpia vastaanottaa vaikka osa-aikatöitä tai muita väliaikatöitä. Eli työmarkkinatkin joustavoituu sitä kautta, kun jokainen kantaa kortensa kekoon. Hyviä pointteja. Jukka? No joo, meillä vähän sama juttu, että mitä kattavammin me saadaan rekistereistä sitten tietoa, niin sen vähemmän me sitten erikseen kyselemme sitten suoria tiedonkeruita sitten yrityksiltä tai kansalaisilta. Mutta jos tässä puhutaan nyt tiedonantajista yrityksinä, niin kannustan kanssa, että mitä kattavammin sinne tulee, niin pystymme vähintään keventämään niitä keruita ja toivon mukaan sitten vapauttamaankin osan vastaajista. Tiedän esimerkiksi toimipaikkakeruusta meidän yritysrekisteristä, että siellä on jo joitakin yrityksiä, valitettavasti vasta joitakin, mutta saaneet vapautuksen sitten meidän toimipaikkakeruusta, kun ne tiedot on siellä tulorekisteriin ilmoitettu. Ja sitten toinen näkökulma on tämä yhteiskunnallinen näkökulma, mistä jo mainitsinkin näistä mielenkiintoista tiedoista, mitä pystytään tuottamaan sitten työssäkäyntiin ja työvoimavirtoihin ja sitä kautta yhteiskunnalliseen päätöksentekoon ja sitten päätösten seurantaan, miten ne sitten kehittyy, niin nämä kaikki on hyödyksi sille puolelle myös. Kiitos Jukka. Mennään vähän eteenpäin ja nyt tulee chatistakin kysymyksiä sitten ja tämä ensimmäisen tulisi, mä melkein osoittaisin sen Sari sulle. Eli täällä kysyjä pohtii, että moni toimija näyttää tarvitsevan poissaolotietoja. Onko ollut harkinnassa, että ne olisikin pakollisesti ilmoitettavia tietoja? No, tätähän on silloin aikoinaan, kun tulorekisteriä niin kun suunniteltiin, niin silloin todettiin, että ei niin kun ole pakollisena mahdollista pyytää juurikin sen takia, että kun kaikki eivät niitä pysty toimittamaan. No toki ei voi sanoa koskaan, että ei koskaan tule pakollisena, mutta toki niitä tarvitaan, mutta sehän edellyttäisi lainsäädäntömuutosta. Eli käytännössä silloin se vaatisi sitä poliittista tahtoa. Mutta sanotaanko, että pelkästään jollain tulorekisteriyksikön päätöksellä tämmöistä ei voida tehdä. Mutta mieluumminkin lähdetään siitä, että jos pystyttäisiin siihen, että meidän työnantajat alkaisi ilmoitella niitä ihan niin kuin oma-aloitteisesti enemmän, niin se hyödyttäisi kaikkia. Mutta vastauksena kysymykseen niin ei ole tietoa, että olisi tulossa pakollisena ilmoitettavaksi. Joo, ja eli siellä niin kuin taustalla on se, että siitä ilmoittamisesta koituu sitten hallinnollista taakkaa taas sitten teille suorituksen maksajalle ja sen takia sitä ei ole nyt. Juuri sitten. näin. Jep. No seuraava kysymys täällä olisi sitten, tämä taitaa olla ennakkoon esitetyistä kysymyksistä, niin tällainen, että jos täydentävä tieto on ilmoitettu virheellisesti, onko sekin korjattava, jos ilmoittaminen on kuitenkin vapaaehtoista? Ja tässä nyt sitten aloitetaan vaikka niin, että jos Elina kerrot
teidän näkökulmia ja sitten Petja ja Sari. Joo, kyllä. Tietenkin myös nämä vapaaehtoiset täydentävät tiedot, niin jos on virhe niissä, niin täytyy korjata, koska vakuutusyhtiöhän hyödyntää niitä tietoja ja eihän se voi tietää, jos niissä on virhe, kun lähtökohtaisesti niihin luotetaan, että sen takia ehdottomasti se on tärkeää. Ja esimerkiksi juuri vaikka tuo tieto, mikä voisi liittyä tuohon sairausajan palkan tiedon päättelyyn tai juuri sitten myös niissä täydentävissä tulolajeissa ja nämä 200-sarjan tulolajit, että niin kuin Petjakin tuossa jo aiemmin sanoi, niin se, että kun osahan työansiosta voi olla sellaista, jota ei oteta huomioon esimerkiksi vakuutusmaksussa tai ansionmenetyskorvauksessa ja sen takia niille on ne omat erilliset tulolajit, niin on hyvin tärkeää se, että nimenomaan ainakin valitaan se oikea tulolaji ja toisaalta sitten, jos on valittu väärin, niin korjataan se sitten myös nopeasti. Kiitos Elina. Joo, ihan sama, että totta kai korjataan. Että jos sinne vaikka jää tämmöistä virheellistä tietoa ja me ollaan sen virheellisen tiedon pohjalta tehty ansiopäivärahapäätös, jolla sitten maksetaankin ehkä vaikka enemmän ansiopäivärahaa, mitä hakijalle kuuluisi. Ja jos tämmöinen sitten kertautuu kuukausia, niin siellähän sitten lopulta tulee aika paljonkin esimerkiksi takaisinperittävää. Että ne on sitten hurjan ikäviä tilanteita niille hakijoille, jos tulee useiden vaikka tuhansien eurojen takaisinperintö ja joskus paljon myöhemmin. Et kyllä ehdottomasti kannattaa ja pitääkin korjata. Kiitos. Joo, tässä tulikin hyviä huomioita. Ehkä sen verran vaan toteen, että vaikka niiden täydentävien tietojen antaminen on vapaaehtoista todellakin, että saa itse sen harkinnan työnantaja tehdä, niin sitten kun niitä antaa, niin kyllä se pitää huolehtia tosiaan siitä, että se sama velvoite sitten koskee, että siellä kannassa oleva niin kuin data pitää olla virheetöntä. Kiitos tästäkin vastauksesta. Elina. Olisin vielä tuohon sanonut, että vaikka ne ovat todella niin kuin vapaaehtoisia täydentäviä tietoja, niin niiden arvo ja merkitys on aivan samanlainen kuin niiden pakollisten tietojenkin osalta. Että sen takia juuri se korjaaminen on samanarvoista ja yhtä tärkeää. Että halusin vielä täydentää tuota Sarin huomioon. Yes, kiitos. Lähdetään vetämään tätä paneelikeskustelua pikkuhiljaa yhteen näiden täydentävien tietojen osalta. Ja esitänkin nyt kaikille teille vielä mahdollisuuden tiivistää yhteen, että mitä ilmoittajien kannattaisi ainakin muistaa tästä tietojen laajuudesta. Ja jos saisitte esittää toiveen suorituksen maksajalle tai työnantajille, niin millainen se olisi. Ja mennään tässä niin päin, että jos Jukka Tilastokeskuksen osalta ensin ja sitten Sara, Petja ja Elina. No joo, mä oikeastaan aloitan niin päin, että mä tässä kohtaa annan isot kiitokset sinne tulorekisterin tiedontuottajille. Nämä on tärkeitä tietoja, mitä me saadaan. Ne on hyvin kysyttyjä ja hyvin käytettyjä. Ja tulorekisterissä se ylivoimaisuus on se ajantasaisuus. Ja niin kuin alussa kerroin, me Tilastokeskuksessa saadaan kutakuinkin se koko rekisteri ja 365 päivää vuodessa. Eli meillä on hyvin ajantasainen tieto tästä, mitä me saadaan sieltä, ja sitä kautta sitä myös tulee tuonne yhteiskunnalliseen päätöksentekoon. Mulla on jäänyt mainitsematta tämä Valtion taloudellinen tutkimuskeskuksen VATin datahuone, joka on tämmöinen suhteellisen uusi toiminto, ja sitä kautta myös sinne menee tulorekisteritietoa, jolla pyritään saamaan ajantasasta tilannekuvaa Suomen taloudesta ja yhteiskunnan tilasta. Eli nämä on tosi tärkeitä tietoja, siitä kiitos. Ja ehkä tässä näitä toiveita ja muita on tullut sitten jo mainittua näissä aikaisemmissa puheenvuoroissa, mutta näillä puhein niin Tilastokeskus kiittää. Kiitos. Mites sitten Verohallinnon puolella? Jos tiivistäisi Verohallinnon toiveen, niin totta kai se, että tiedot ilmoitetaan tulorekisteriin mahdollisimman kattavasti, jotta niitä ei tarvitse myöhemmin pyytää lisäselvityksinä. Ja sitten koskien myös niitä pakollisia tietoja, niin ensiarvoisen tärkeää on, että tiedot annetaan oikein ja ajallaan ja virheet korjataan viipymättä. Kiitos Sara. Miten sitten Petja teillä työttömyyskassa? Millaisia ajatuksia yhteen? Joo, siis mahdollisimman paljon ja oikein. Sehän tässä nyt on. Kyllähän tässä just kun
nyt on tätäkin keskustelua kuunnellut ja miettinyt sitä, että kun mäkin katson tulorekisteriä nyt vaan työttömyysturvan näkökulmasta, ja sitten mä oon kuullut muiden näkökulmia tässä, ja en ole ihan kaikkea itsekään ymmärtänyt. Ja sitten kun miettii sitä työnantajaa ja palkanmaksajaa siellä, niin kohtaa vielä sitten 10-kertaisen tarpeen, että meitä on 40 tiedon käyttäjää. Ja sitten pitää vielä tehdä itse se ilmoitus. Niin kyllä mä olen samaa mieltä Jukan kanssa siitä, että iso kiitos kuuluu sinne työnantajille. Ja me ollaan työttömyyskassoissa kyllä hurjan kiitollisia siitä, että te ilmoitatte huolellisesti ne tiedot sinne tulorekisteriin. Kiitoksia. Elina, miten summaisit teidän puolelta? No joo, yhdyn tässä kyllä jo edellisten toiveisiin ja kiitoksiin. Eli kiitos tietysti myös meiltä työtapaturmavakuuttajilta siitä, että tietoja ilmoitetaan ja että meillä on tulorekisteri. Se on kuitenkin tuonut meillekin paljon hyötyjä. Ja toivottavasti jatkossakin edelleen tieto ilmoitetaan reaaliaikaisesti sinne ohjeiden mukaisesti, laadukkaasti ja oikeellisesti. Ja kyllä kannustan tosiaan edelleen vielä näiden täydentävien vapaaehtoisten tietojen antamiseen, että siitä on kyllä meille kaikille osapuolille sitten hyötyä. Saari, pyysit puheenvuoroa. Joo, mä jatkan tässä. Tämä oli niin hyvät puheenvuorot, että kyllä meillä tulorekisteriyksikön puolellakin ollaan nähty se, että meidän työnantajat kuitenkin haluaa toimia oikein ja haluavat selvittää sitä, että miten, jos on ollut virheitä, niin miten ne korjataan. Että kyllä se, sanotaan, että harvassa on ne tilanteet, että oikeasti työnantaja ei haluaisi korjata, koska kyllä kaikki ajattelee kuitenkin omien työntekijöidensä parasta tietenkin. Että ei muuta. Jes, kiitos. Mä kiitän teitä panelisteja tässä kohtaa ja myös siellä linjoilla teitä, jotka jakso kuunnella paneelin loppuun asti. Tästä tuli aikamoisen tuhti tietopaketti tulorekisterin tietojen hyödyntämisestä ja siitä, miten laaja ja virheetön tieto on kaikkien meidän etu, jos esimerkiksi elämäntapahtumassa olisikin sellainen, että se kohtaisi just juuri esimerkiksi sinua, joka siellä olet kuulolla. Pääsette palaan tähän tilaisuuden tallenteeseen myöhemmin, eli me julkaistaan tekstitetty tallenne tulorekisterin verkkosivulla noin viikon kuluttua tästä tilaisuudesta. Chat-kysymyksiin ja vastauksiin voitte tutustua vielä siellä lähetyssivulla tämän päivän ajan, mutta niitä ei erikseen julkaista. Ja saatte tilaisuuden jälkeen palautekyselyn. Toivomme, että antaisitte meille palautetta tästä tilaisuudesta ja oliko tämmöinen keskusteleva tapa semmoinen, mitä kannattaisi jatkossakin jatkaa. Ja tietysti toivomme, että viihdytte siellä seurassa ja kiitos vielä kerran ja oikein hyvää kevään jatkoa.